Tiesittekö muuten, että historiallisen valjastehtaan kulta-aika oli ensimmäinen maailmansota, jolloin se toimitti Venäjän armeijalle satuloita, laukkuja sekä muita sotilastarvikkeita? Tulevina vuosina Lehto tulee saneeraamaan historiallisen valjastehtaan rakennukseen kaupungin upeimpia loft-asuntoja. Lähdetään katsomaan yhdessä, millaisia asuntoja Lehdolla on teille tarjolla. Historiallinen valjastehdas sijaitsee muutaman sadan metrin päässä Oulun ydinkeskustasta, luonnonläheisellä paikalla. Näiden asuntojen erikoisuus on se, että jokaiseen asuntoon tulee oma parvi sekä huonekorkeus nousee aina 3,8 metriin asti.